Kaksi. No. Tulee näköjään päälle. Tulee päälle. Hunteri. Mä menin tähän varlokkiin. Hunteri veti ton bestial ratin, niin se tota... Vittää mä... Silence. Mä oon ihan paikoillaan koko ajan. Teri ois nyt okei, joo. Ei tappo mut tässä. Teri kuole. Mage kuolee. Ei kuole. Käy Magen pikin pupsetti pois se kupla. Mage kuoli. Varrukki on ihan just kuollut. Varrukki kuoli.